pinta, vado per Coxy, rapida, vado per Coxy. Voittaja Tero Haurasmäki Hyvinkään paine 6. Seuraavaksi Matole 2 ottelu numero 176. Edgar Kurins Kurtsina vastaan Sarah Gisinov, St. Petersburg. Match 2, male 74 kilos. Bronze match. Match number 176. Kurins versus Gisinov on match 2.
voittaja Sara Vihdon, St. Petersburg. Katto yksi, voittaja Joona Sonkanen, Helsingin Kaikkien. Onnittelut kannanhoidosta. Katto kaksi, 74 kiloa, sija 1-2 loppuottelu. Jere Kunnas, Helsingin Painiehet vastaan Henri Selenius jälpään voimaria. Matto 2, Kunnas vastaan Selenius. Match number 178.